Tämän videon aiheena on yksikön muunnokset tai yksikkömuunnokset. Ja peruskoulusta nämä yksiköt on jo opittu metreillä ja litroilla ja grammoilla ja niin edelleen. Ja yleensä ne opetellaan semmoisena rimpsuna pystysuunnassa niin kuin isommasta pienempään. Mutta nyt tässä videossa harjoitellaan yksikkömuunnoksia niin sanotun etuliiteavaimen avulla. Ja siinä taikana onkin sitten, että nämä yksiköt kirjoitetaan vaakatasoon. Niille, jotka on harjoitelleet tai osaa hyvin yksikkömuunnokset käyttäen kymmenpotenssia, niin kannattaa ihan jatkaakin sillä linjalla. Mutta kenelle nuo 10 potenssit tai yleensäkin potenssit on hankalia, niin voi olla tästä etuliiteavaimesta apua. Ja sinne etuliiteavaimen keskelle kirjoitetaan niin sanottu perusyksikkö. Ja se voi olla siis ihan mikä tahansa yksikkö, eli sitten grammoja tai litroja tai metrejä, mutta mä otan nyt tässä esimerkiksi 1 litran perusyksiköksi. Jos me lähdetään menemään siitä sitten pienempään suuntaan, niin 0,1 litraa, niin mehän ollaan totuttu sanomaan se tutummin desilitrana. Eli desi, jonka lyhenne on D, ja se on siis tuon 0,1 sitä vastaava etuliite, tämä desi. Jos mennään edelleen pienempään, niin seuraavaksi siellä tulee 0,01 litraa eli sentti. Ehkä paremmin muistetaan metreistä tämä sentti, senttimetriä. Ja sitten jos mennään tuhannesosiin, niin sehän on sitten millilitra on tuolla keittiössäkin joskus käytetty yksikkö. Jaha, ylimääräinen viiva tuli sinne. Noin. Ja sitten niin millin jälkeen mennään sitten 10 000-osiin ja se on jo niin pieni luku, että sen mä kirjoitan jo 10 potenssilla ja sille ei ole olemassa omalle etuliitettä, eli laitetaan tämmöinen tähti tai viiva. Sitten 100 000-osat vastaavasti niille ei ole olemassa omaa etuliitettä. Mutta sitten miljoonasosat, eli jo 10 potenssi -6, niin niille on sitten jo taas olemassa oma etuliite ja se on tämä mikro. Ja sen mikron lyhenteenä on kreikan kielen tämmöinen myy, eli M-kirjain. Ja nämä on nyt sitten tuonne mikron asti ainakin semmoisia yksiköitä tai etuliitteitä, mitkä kaikkien on ihan hyvä muistaa, mutta bioanalyytikoiden ja laboratorioalalla työskentelevien, niin kannattaa kyllä opetella vielä tuosta mikrosta eteenpäin nanoonkin asti. No sitten taas, jos lähdetään perusyksiköstä isompaan suuntaan, niin siellähän tulee ensin 10-kertainen perusyksikköön nähden. Se on deka, sen etuliite ja lyhennetään DA. Ja sitten 100-kertainen on hehto ja lyhennetään h:lla. Ja sitten 1000-kertainen on kaikille tuttu kilo. Kilolitroista ei kyllä puhuta, että yleensä sanotaan 1000 litraa, mutta kilogramma on sitten taas ihan tuttu tuolta puntarilta joka aamu. Sitten taas 10 000-kertainen, niin sille ei ole olemassa omaa etuliitettä vastaavasti kuin tuo pienelläkään puolella ei ole. Ja sitten taas 100 000-kertainen, niin sillekään ei ole olemassa omaa etuliitettä, niin merkitään taas tähdillä tai viivoilla. Mutta sitten 1 000 000-kertainen, niin sille on taas olemassa oma etuliite ja se on mega. Ja isolla M:llä kirjoitetaan. Ja taas siitä eteenpäin sitten 3 eksponentin välein, eli 10 potenssiin 9, 10 potenssiin 16, niin niille löytyy nuo omat etuliitteet. Ja tässä on nyt sitten tämä yksikköavain, ja tämä rimpsu pitäisi muistaa sitten aina, kun noita muunnoksia tekee. Ja nyt sitten mennään siihen, että miten tätä yksikköavainta sitten käytetään. Eli otetaan tähän ensimmäiseksi tämmöinen muunnos, että 18
senttimetriä pitäisi muuttaa metreiksi. Ja miten tämä nyt toimii, tämä etuliiteavain sitten, niin katsotaan, että missä kohtaa tämä on tämä alkuperäinen yksikkö, eli sentti etuliiteavaimella, se on tuolla kohtaa, ja sitten mihin pitäisi päästä, eli metriin, niin me päästäksemme täältä sentistä tuonne perusyksikköön metriin, niin meidän pitää etuliiteavaimella liikkua 2 pykälää tänne vasemmalle. Niin sitten ihan samalla tavalla liikutetaan pilkkua tässä meidän luvussa. Eli kun tämä on kokonaisluku 18, niin silloin pilkku on tuolla luvun perässä. Ja 1-2 pykälää, kun liikutetaan pilkkua vasemmalle, niin pilkku tulee niin sanotusti tohon kohtaan. Eli kun muutetaan senteistä metreiksi, niin lukuarvoksi tuleekin 0,18. Eli samalla tavalla, miten liikutaan täällä etuliiteavaimella, niin samalla tavalla liikutetaan pilkkua tuolla luvussa yhtä monta pykälää ja samaan suuntaan kuin tuolla etuliiteavaimella. Otetaan toinen esimerkki, tämmöinen kuin 0,025 desilitraa pitäisi muuttaa dekalitroiksi. Ja taas katsotaan, että desi löytyy tosta kohtaa ja otetaankin vaikka tuolla mustalla värillä, niin erottuu sitten äskeisestä. Ja desistä päästäksemme dekaan, niin taas 1-2 pykälää pitää liikkua vasemmalle. Pilkku on nyt tuossa kohtaa, niin siirretään 1-2 pykälää vasemmalle. Eli pilkku tulee nyt tohon kohtaan. Ja tyhjät kohdat täytetään nollilla, eli 0,0025 on dekalitra. Ja sitten otetaan vielä yksi esimerkki. Muunnetaan tämä sama 0,025 desilitraa. Niin muunnetaankin nyt mikrolitroiksi. Tämä mikro on vähän harvinaisempi yksikkö. Niin nyt me lähdetään sitten taas täältä desilitran kohdalta. Ja meidän pitäisi mikroon asti päästä niin 1, 2, 3, 4, 5 pykälää liikkuutaan täällä etuliiteavaimella oikealle. Niin vastaavasti pilkku liikkuu 1, 2, 3, 4, 5 pykälää oikealle. Eli pilkku tulee tohon kohtaan. Tyhjät kohdat täytetään taas nollilla. Eli lopulta luvuksi tulee 2500 mikrolitraa. Ja tämä etuliiteavain tosiaan apuna sitten sellaisille, joille nämä yksikön muunnokset on muuten hankalaa, käyttäen kymmenpotenssia tai jotain muuta tuttua järjestelmää, niin tässä riittää vaan opetella sitten tämä etuliiteavaimen rimpsu ulkoa ja sitten vaan katsoa aina, että mistä mihin ollaan muuttamassa, niin sillä tavalla sitten etuliiteavaimella liikutaan.